Eli meillä on aiheena siis tämä ylösnoussut lähettää seuraajansa. Ja tässä nyt on se Raamatun kohta, jossa Jeesus lähetti opetuslapsensa. Ja nythän tämä on hyvin dramaattinen Raamatun kohta, jos ajattelette, että tässä on nyt galilealainen puuseppä, joka roomalaiset just oli kiduttanut kuolia ristiinnaulituja. Ja nythän tässä sanoo, että minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Eli siis voisiko olla mitään hurjempaa väitettä, että näyttäisi, että yksi marginaalissa elävä halveksittu galilealainen, jonka roomalaiset, joka ei voi ikään kuin vastustanut, kun roomalaiset ristiinnaulitsi hänet, ja nyt hän sanoo, että hänelle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja ei ole ihme, niin kuin tässä sanotaan, että kun opetuslapset näki Jeesuksen, he kumarsivat häntä, joskin muutamat epäilivät. Eli siis opetuslapsetkin tuli epäilykset, että ei se ole mahdollista. Että tälle henkilölle on annettu kaikki valta taivassa ja maan päällä. Ja sitten vielä dramaattisempi on tämä käsky, että menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Että sehän meille nyt se tuntuu, ei tunnu niin erikoiselta, koska nyt se evankeliumi on mennyt kaikkeen maailmaan. Mutta siinä vaiheessahan Jeesuksella oli vain kourallinen seuraajia. Ja sitten Jeesus sanoi, että teidän tehtävä on tehdä kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Ja kasvakaa heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Eli siis tässä, niin kun hän tekee itsestään, niin hän kertoo heille, että hän on ylin auktoriteetti. Että se, mitä hän sanoo, mitä hän on käskenyt pitää, niin kaikkien ihmisten on se joko pidettävä, tai sitten jos ihmiset ei pidä hänen sanojaan, niin kuin Raamatussa sanoo, että hän on se kivi, jonka rakentajat hylkäsi ja joka siihen kiveen kaatuu. Se ruhjoutuu ja jonka päälle se kaatuu, sen se murskaa. Et Jeesus tiesi, että hänen sanansa on ne ainoat, joiden varaan voi rakentaa siis sekä yksilö että yhteiskunta kestävän elämän ja kestävän yhteiselämän. Ja jos siinä määrin, kun me Jeesuksen sanoja ei noudateta, niin siinä määrin me joudutaan maksamaan siitä hintaa, me joudutaan kärsimään, koska me joudutaan ristiriitaa todellisuuden kanssa. No nyt historia on tietysti osoittanut nämä Jeesuksen sanat todeksi. Mehän nähdään, että siellä missä Jeesuksen sanoja on noudatettu, missä sanoma ristiinnaulitusta on yhteiskunnan keskuksessa, niin niissä maissa yksinkertaisesti vaan on hyvinvointia, niin kuin meillä täällä Suomessa, on yhteiskunta rauha, ihmisten sydämessä on ikään kuin se Jumalan moraalitaju, se herkistyy ikään kuin ristin sanoman äärellä, koska ristissä meille tarjotaan se täydellinen anteeksiantamus ja se Jeesuksen veri on vuotanut meidän syntien tähden ja siinä kun me levätään, niin me sydän herkistyy ja sitten se meidän moraalinen tietoisuus kasvaa. Ja silloin kun on sellainen yhteiskunta, jonka sydämessä on se Jumalan sana elää, niin ei tarvita poliisia. Ikään kuin siinä ei tarvita kontrollia, ei tarvita vahvaa semmoista pakkosysteemiä. Niin kun silloin meillä on vapaa yhteiskunta. Eli tässähän, kun hän käskee tehdä kaikki kansat opetuslapsikseen, niin hän käskee sen siksi, että hän tietää, että hän on pelastaja sekä yksilölle että yhteisölle. Ja nythän tämä tilannehän on, siis apostolien teossa kerrotaan tämä tilanne myöskin, ja siellä sitten Luukas kirjoittaa, että edellisessä kirjassa niin hyvä Teofilos kertoo kaikesta siitä, mitä Jeesus teki ja mitä hän opetti alusta alkaen aina siihen päivään saakka, jona hän Pyhän Hengen voimalla antoi valitsemille apostoleille käskynsä ennen kuin hänet otettiin taivaaseen.
Eli tässä me ollaan nyt sellaisessa niin taiteen kohdassa, että kun Jeesus on noussut ruumiillisesti kuolleista, mikä on yksi historian kaikkein vahvimmin todistetusta tosiasioista. Ja sehän oli se tosiasia, tämä niin kuin tämän ristiinnaulitun Messian ruumiillinen ylösnousemus, joka muutti opetuslapset rohkeiksi todistajiksi. Ilman sitähän he olivat masentuneita ja peloissa. Ja nyt sitten hän, tässä sanotaan, että hän astui taivaan, hänet otettiin taivaaseen. Eli siis Jeesus astui ruumiillisesti taivaaseen. Siis tämä on kristillinen oppi. Eli Jeesus nousi ruumiillisesti kuolleesta ja hän astui ruumiillisesti taivaaseen, koska sillä tavalla hän valmisti meille sen täydellisen pelastuksen. Et mekin tullaan, kun me turvaudutaan Jeesuksen sovitustyöhön, me tullaan nousemaan ruumiillisesti kuolleista ja me tullaan niin kuin ruumiillisesti elämään taivaassa ikuisesti siinä kirkastetussa ylösnousemusruumissa. Eli hän ikään kuin edustaa meitä ja niin on se edelläkulkija tässä suhteessa. Ja heille hän myös moniin kiistattomin todistein osoitti kuolemansa jälkeen olevansa elossa. Toisin sanoen, että kristinusko ei siinä mielessä ole ikään kuin uskottelua, se ei ole, vaan se on, se perustuu kiistattomiin todisteisiin. Jeesus osoitti heille niin kuin vastaan sanomattomasti, että hän on se sama henkilö, jonka roomalaiset tappoivat, joka oli haudassa. Hän on se sama henkilö, joka nyt nousi kuolleista, ja sillä tavalla hän osoitti, että hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja tässä voimassa sitten, vaikka niin kuin opetuslapsia vastassa oli tämä epäjumalia palveleva Rooman imperiumi, joka alkoi niin vainota kristittyjä rajusti, niin siitä huolimatta siitä kasvoi sellainen liike, joka lopulta sitten, kun Rooman valtakunta sortui, niin rakensi uuden kulttuurin tälle perustalle, mitä Jeesus oli opettanut, ja sen hedelmänhän mekin täällä Suomessa eletään. Että hän näyttäytyi heille 40 päivän aikana useasti ja puhui Jumalan valtakunnasta. Ja isossa katekismuksessahan tämä ylitotuus ilmaistaan näin, että hän nousi kuolleista. Ja nousemalla kuolleista hän nieli kuoleman. Että se kuoleman pelkohan on se, mikä orjuntaa ihmisiä. Mutta Jeesus nieli kuoleman ja astui viimein taivaaseen, ottaen vallan isän oikealla puolella. Perkeleen ja kaikkien valtojen on pakko kumartua hänen jalkojensa alla. Eli vaikka se näyttäisi, että me oltaisiin vähemmistö ja maailman voima kasvaa, niin käytännössä Jeesus on se, jolla on kaikki valta. Hän vaan hallitsee sellaisella tavalla, että se ei ole vielä niin kuin joka suhteessa näkyvää. Osittain se on näkyvää, ne hedelmät näkyy, mutta kaikissa suhteissa se ei ole näkyvää. Kunnes hän viimeisenä päivänä vapauttaa meidät niistä kokonaan, siis näistä pahoista valloista, ja irrottaa meidät täysin pahasta maailmasta, perkeleestä, kuolemasta ja synnistä. Se olisi meidän tulevaisuus samalla tavalla kuin Jeesus, niin astua siinä kirkastetussa ylösnousemusruumissa taivaaseen ja elää sitä taivaallista elämää. Ja tämän voimasta, tämän totuuden voimastahan opetuslapset sitten kuolemaan uhmaten todisti Jeesuksesta, koska he tiesivät, että heitä odottaa. He olivat saaneet kiistattomat todisteet siitä, että he tulevat nousemaan kuolleista niin kuin Jeesuskin nousi, ja että he tulevat myöskin astumaan taivaaseen niin kuin Jeesus meni taivaaseen. Ja silloin ihmiset ovat täysin puhtaita ja pyhiä, että Jeesuksen ristillä vuodattama sovitusveri, joka sovitti kaikki meidän syntimme, niin lopulta sitten se saa aikaan sen, että kun me noustaan kuolleista, niin me ollaan täysin synnistä vapaita. Ollaan täynnä hurskautta ja vanhurskautta, he ovat päässeet vapaiksi synnistä, kuolemasta ja kaikesta onnettomuudesta ja elävät uudessa kuolemattomassa ja kirkastetussa ruumissa. Tässä on se kristinuskon sanoma, joka on siis täysin vastakkain niin nostilaiselle sanomalle. Siihen aikaan siis tämmöinen babylonialainen uskonto oli myös Rooman valtakunnassa vallalla. Ja sen vaikutuksesta syntyi myös tämmöinen nostilainen liike, joka ajatteli niin, että se vapautus on sitä, että ihminen vapautuu kehosta, ruumista.
toisin sanoen siis nostilaiset ajattelivat, että ihmissielu on ikään kuin osa jumaluutta, se on jumalainen kipinä. Ja ruumis on niin kuin tämmöinen pahan demonin luomusta, eli ihmiset täytyy vapautua siitä ruumiista. Ja tämä sama oppihan nyt on tullut takaisin, kun kristinuskon vaikutus on heikentynyt meidän yhteiskunnassa, niin tämä sama oppi on nyt tullut takaisin meille tämmöisessä sukupuoli-identiteetti-ideologiassa, että se on siis tätä samaa nostilaista oppia, että nuorta ohjataan, jos et sä koe jotain tietoa, että sä vapaudut sillä tavalla, että sä elät sen mukaan, miltä susta tuntuu, ja vapaudut sit sun kehollisuudesta sen avulla. Ja vähän tarvitsen mun sanoa, että Kristus lunasti minut, jotta tulisin hänen omakseen, eläisin kuuliaisena hänen valtakunnassaan ja palvelisin häntä ikuisessa vanhurskaudessa, viattomuudessa ja autuudessa, niin kuin hän itsekin kuolleista nousseena elää ja hallitsee iankaikkisesti. Eli tämä ikuinen autuus, sehän perustuu juuri siihen täydelliseen vapauteen synnistä, siihen, että me ollaan täydet Jumalan Kristuksen rakkauden, eletään yhteydessä Kristuksen rakkauteen, mikä meidän koko olemassaolon tarkoitus. Ja siis ison asian tarkoituksen mukaan siis ylösnousemusvoima vaikuttaa jo nyt ihmisen elämään, koska Pyhä Henki alkaa maan päällä pyhittämisen ja jatkaa sitä joka päivä, käyttäen näitä kahta asiaa, kristillistä kirkkoa ja syntien anteeksi antamusta. Mutta kun olemme jälleen tulleet maaksi, hän saattaa pyhityksen valmiiksi silmänräpäyksessä ja säilyttää sen meissä ikuisesti uskon kohdan kahden viimeisen lausuman mukaisesti. Se on se meidän toivomme, että nythän me eletään tässä synnin maailmassa itse joka päivä erehdytään ja tehdään syntiä, mutta silmänräpäyksessä sitten, kun me noustaan kuolleista, niin me vapautetaan synnistä, kuolemasta, katoavaisuudesta. Ja Augsburgin tunnustuksen puolustus selventää tätä samaa asiaa näin, että kuolemankin tarkoituksena on hävittää tämä synnin liha, jotta me nousisimme täysin uusina sen jälkeen, kun uskova on uskolla voittanut kuoleman kauhut, ei hänen kuolemassaan enää olekaan sen otaa, eikä sitä vihan tuntua, josta Paavali sanoo, kuoleman ota on synti, mutta synti voima ollaankin. Ja sitten tämä sama tilanne jatkuu apostolien teossa näin, että ollessa hiljaa kanssa aterialla, Jeesus sanoi, siis tämä ollessa herkassa aterialla, niin itse asiassa siinä siis alukielessä on semmoinen sana, että syödessä heidän kanssaan suolaista. Ja tämä suolahan on Raamatussa joku kuva Jumalan liitosta, koska suola säilyttää siis se liitto, minkä Jumala teki Kristuksen veren pohjalta, niin se on kestävä ja ikuinen. Ja sen mikä merkiksi Jeesus söi opetuslastensa kanssa suolaista niin kuin alkukielen mukaan. Ja hän sanoi, että älkää lähtikö Jerusalemista, vaan jääkää odottamaan sitä, minkä Isä on teille luvannut, siinä mistä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhällä Hengellä. Se Pyhä Henki nyt voi tulla ihmiseen, siis syntiseen ihmiseen, koska jokainen meidän synti on sovitettu. Ja Jumalan silmissä me ollaan täysin puhtaita ja vanhuskaita synnistä Kristuksen tähden. Eli sellainen ihme voi tapahtua, meihin voi tulla Pyhä Henki, joka on täysin puhdas, joka ei millään tavalla hyväksynyt syntiä. Ja niin edelleen. Ja sitten sanoo, että te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teihin, ja te olette minun todistajani Jerusalemissa, koko Juudeassa ja Samariassa ja maan ääriin saakka. Ja kun hän oli sanonut tämän, he näkivät, kuinka hänet otettiin ylös ja pilvi vei hänet heidän näkyvistä. Eli tämä on historiallinen tapahtuma. Se Jeesuksen taivaaseen astuminen on tapahtunut historiassa. Ja tietynä historian hetkenä hän on niin kuin siirtynyt siihen taivaalliseen maailmaan. Ja sitten tuli tämä lupaus, että tämä Jeesus, joka otettiin teidän luotanne taivaaseen, tulee kerran takaisin samalla tavoin kuin näytti hänen taivaaseen menevän. Eli tämä Jeesuksen taivaallista asemaa on ennustettu jo esimerkiksi Danielin kirjassa.
Danielin kirjahan kirjoittaa näin, että yhä minä katselin yöllisiä näkyjä ja näin, miten taivaan pilvien keskellä tuli eräs näyttää kuin ihminen. Eli tässä on mun mielestä kuvaus Jeesuksen taivaaseen astumisesta. Eräs näyttää kuin ihminen. Hän saapui ikiaikaisen luo. Hänet saatettiin ikiaikaisen eteen ja hänelle annettiin valta, kunnia, kuninkuus kaikkien kansojen, kansakuntien ja kielten tuli palvella häntä. Hänen valtaansa on ikuinen valta, joka ei katoa, eikä hänen kuninkuutensa koskaan häviä. Eli Daniel ennusti sen Jeesuksen taivaaseen astumisen tällä tavalla, että tulee se hetki, jolloin tämä ihminen, Jumala, joka on tullut ihmiseksi, niin hän menee takaisin taivaalliseen todellisuuteen. Nyt sitten sellaisena, joka on sovittanut ihmisten synnit, joka on ikään kuin esikoinen kuolleiden joukosta, joka edustaa sitä meitä siellä. Ja hänelle annetaan, siis miksi hän nyt korostaa, että hänelle on annettu kaikki valta? Siis hänellä oli jo kaikki valta ennen kuin hän tuli ihmiseksi. Ainoa valta, mitä hänelle ei ollut ennen kuin hän tuli ihmiseksi, oli valta antaa syntejä anteeksi. Siis hänellä ei ollut valta antaa syntejä anteeksi ennen kuin hän oli sovittanut synnit. No nyt kun hän oli kuollut, ristiinnaulittu, haudattu ja noussut kuolleista, niin sen jälkeen hän oli valta antaa myös syntejä anteeksi, koska hän oli sovittanut kaikki synnit. Sitä ennen sitä valtaa ei hänellä ollut. Ja tällä annettiin tämä valta, kunnia, kuninkuus. Siis nythän se on se tosiasia, minkä varassa sitten opetuslapset jatkoi elämään. Mä luulen, että kun Jeesus sanoi nuo sanansa, että minulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, niin hän muisti nämä Danielin ennustuksen. Ja tähän on ennustettu, että Messias menee taivaaseen. Hänelle annetaan, hän menee Jumalan valtaistumalle oikealle puolelle, hänelle annetaan valta, kunnia ja kuninkuus ja kaikkien kansojen kielten ja tulee palvella häntä. Ja siis sikäli me nyt nähdään, että kansakunnat elää kapinassa Kristusta kohtaan, niin samassa suhteessa kun elää kapinassa Kristusta kohtaan, niin siinä samassa suhteessa ne joutuu ikään kuin, ne elää siis semmoista elämää, joka heille itselleen myöskin niin yhteiskunnallisesti ja sosiaalisesti ja inhimillisesti vahingollista. Niin kun me nähdään, että se hyvinvointi, vapaus on aika lailla keskittynyt sellaisiin yhteiskuntiin, missä on kristinusko vaikuttaa, jonka hedelmänä sitten syntyy tällainen vapaa yhteiskunta. Että hänen valtansa on ikuinen valta, joka ei katoa, eikä hänen kuninkuutensa koskaan häviä. Ja vastaavallinen näkö on itse asiassa Hesekielillä. Hesekielin ensimmäisessä luvussa. Hänelläkin on näkyy Jeesuksesta taivaallisella valtaistuimella. Hän kirjoittaa näin, että minä olin pakkosiirtolaisten keskuudessa Kiivarjoen varrella. Siis Hesekiel eli aika traagisessa tilanteessa, kun Babylonia oli tuhonnut, oli valloittanut siis Jerusalemin ja vienyt pakkosiirtolaisuuteen kansan suuremmaksi osaksi. Hesekiel itse oli pakkosiirtolaisuudessa Babyloniassa Kiivarjoen varrella. Ja siellä sitten sanoo, että silloin taivaat aukenivat ja minä näin näkyjä, jotka Jumala oli lähettänyt. Ja nyt mä vähän leikkaan tuosta välistä, mutta sanoin, että yläpuolella oli jotakin, mikä kohti kuin safiiri. Se oli valtaistuimen muotoinen. Ja tällä valtaistunta muistuttavalla istui joku ihmisen kaltainen. Eli taaskin niin kuin Hesekiel näkee siis Kristuksen, taivaaseen astuneen Kristuksen, ihminen istuu niin kuin maailmankaikkeuden keskuksessa Jumalan valtaistuneella. Ja se perustuu juuri siihen, että Jumala on tullut ihmiseksi, kuollut, noussut kuolleesta ja astunut taivaaseen. Nyt hän istuu siellä. Ja minä näin kuin puhtaan kullan loisteen, siis kultahan kuva jumaluudesta, että se on ihminen, se on samalla Jumala. Siis tämä on niin kuin ihme. Jumala, joka on tullut ihmiseksi ja sitten hallitsee. Tuon ihmisen kaltaisen lanteiden kohdalta lähti ylöspäin tulinen kehä ja lanteiden kohdalta alaspäin kohtava tulikehä. Mä ymmärtäisin, että tuli kuvaa sitä täydellistä puhtautta, mikä hänessä on, koska hän on ikään kuin kaikki synti maailmasta on eräs mielessä, kaikilta synniltä on pieni voima.
sen jälkeen, kun hän on kuollut ja sovittanut sen omalla verellä. Ja loiste ympäröi istuimen, siis täydellinen kirkkaus, koska se on täydellisesti puhtautta, hän on täysin vanhuskas. Hän ei koskaan tehnyt mitään syntiä, hän on sovittanut kaikki synnit. Ja se oli kuin sadepäivänä ilmessä näkyvä kaari. Eli tämä sateenkaari kuvaa itse asiassa Kristuksen kirkkautta, se moninaisuus, siis mitä nyt tällä hetkellä tätä etsitään ikään kuin kapinoimalla Jumalaa vastaan, se varsinainen, se moninaisuus, vapaus, niin se tulee tämän Kristuksen työhedelmän. Sellainen oli näyttää Herran kirkkaus, eli siis Jumalan kirkkaus, se oli ihmisen kaltainen, mutta se oli Herran kirkkaus, hän on samalla Jumala. Minä heittäydyin maahan kasvoilleni, kun sen näin, ja minä kuulin jonkun puhua. Ja sitten tässä nyt tulee sitten kuva. Mä itse asiassa nyt tulkitsen tätä Hesekielin nähtyä sillä tavalla, että tämä edelleenkin jollakin tavalla liittyy siihen tilanteeseen, jossa Jeesus lähettää opetuslapsensa, siis kun hän on astumassa taivaaseen. Niin tässä näyssähän on siis Hesekielin ennakoi sitä. Hän näkee nämä 4 taivaallista olentoa, jotka mun mielestä kuvaa siis sitä, jotenkin sitä, kun näitä tavallaan kun mekin tehdään niin kuin lähetystyötä, niin näin tehdään sitä, niin siinä on mukana myöskin nämä taivaalliset olennot, ja samalla se, minkälaista heidän ominaisuutensa on, samalla kuva siitä, siitä vaikutuksesta, mikä mekin saadaan kristittyinä, näin mä tulkitsen sitä. Et pohjoisesta tuli myrskytuuli ja suuri pilvi, joka liekehti tulta ja levitti loistetta ympärillä. Eli tässä on se idea siis se, että okei, tässä puhutaan nyt näistä 4 olennosta, jotka menee niin kuin maan 4 kulmaan. Siis niin kuin nyt, tässä on tämä Jeesus, joka on kaikki valta. Hän istuu Jumalan valtaistuimella. Hänen kädessään myöskin valtaanta syntejä anteeksi, tulee tuomitsemaan kaikki kansat kerran. Ja sitten tässä on nämä lähetit. Siis taivaalliset lähetit ja vetävä maan päällä sitten ollaan siinä samassa lähetystyössä. Mutta se idea siis on se, että siellä se idea on tämä myrskytuuli, suuri pilvi, joka liekehti tuulta, koska se on se mun mielestä Jumalan voima, Jumalan pyhäinen voima, levitti loistetta ympärille. Se on se varsinainen, joka siis se tekee sen työn. Me ollaan ikään kuin niitä sellaisia murhaisia, jotka täällä tehdään jotain pikkuasioita, mutta se varsinainen työntekijä on tämä myrskytuuli, suuri pilvi, se tuuli, joka se pyhän hengen tuuli, joka, koska nyt tuuli on pyhän hengen vertauskuva. Siis pyhän henki on varsinaisesti se, joka tekee sen työn. Ja se ei me tehdä sitä, koska ei me pystytä yhtään sydäntä avaamaan tälle evankeliille. Niin kuin me nähtiin, että opetuslapsetkin epäili, kun ne näki Jeesuksen, joka julisti, että hän on kaikki valta. Että ihmisen on aika vaikea mennä tähän maailmaan, jolle pyhä henki avasta sydäntä, mutta tässä on se voima. Tule keskusta, säikkyy, kun sua kultataasi. Siis se on se, koska pyhä henki on jumaluuden 3. persoona. Pyhä henki on Jumala. Ja keskellä hehkua näkyy 4 olennon hahmot. Eli siis tämä on se meidänkin paikkamme. On olla siis keskellä tätä hehkua, pyhä hengen hehkua siinä taivaalla sen Kristuksen niin kuin alamaisuudessa. Ja tällainen oli niiden ulkonäkö, niillä oli ihmisen muoto, mutta kullakin oli 4 kasvot ja kullakin 4 siipeä. Eli tässä mä näkisin näin, että nämä 4 kasvot, ne kuvastaa niitä ominaisuuksia, mitä me saadaan sitten niin kuin pyhältä hengeltä. Ja se, että meillä on sekä siipiä, siis myöskin yli suorat säädet ja jalkaterät kuin vasikansorkat, jotka kuvaa sitä liikkuvuutta siis, koska nyt kun me vietään evankeliumia, niin sehän vaatii sitä, että täytyy liikkua paikasta toiseen. Mä olin itsekin joskus nuorena, mä olin operaation mobilisaation mukaan Intiassa. Meillä oli kuorma-auto, se kuorma-auton lavalla matkustettiin kylästä toiseen Pohjois-Intiassa, Uttar Pradeshissa ja sitten tultiin kylään, ja sieltä lavalta joku suurensamien ryhmästä oli intialaisia, joku saarnasi sieltä evankeliumia, ja me kaikki muut kuljettiin ihmiseltä toiselle ja myytiin evankeliumipaketteja. Eli me myytiin kyläläisille, äärimmäisen köyhille intialaisille evankeliumeja sellaisella hinnalla, joka oli pikkusen kalliimpi kuin se paperin hinta.
Mikä tähden pikkusen kalliimpi kuin paperi, niin se, että jos olisi halvempi kuin paperi, niin ne myisi sen, jotta ne saisi sen rahansa paperiin. Koska eli siinä nälkärajalla vähän kalliimmalla kuin paperin hinta myytiin. Eli siinähän on siis miljoonia evankeliumia tällä tavalla levitettiin. Ja no joka tapauksessa, siis se liikkuvuus kuuluu siihen lähetystyöhön. Ja niillä oli siis suorat säädöt ja jalkaterät, kun Vasikan sorkat, niin kuin sanotaan, että heillä on kenkinä jaloissa on alttius rauhan evankeliumille. Ja ne välkehtivät kuin kiiltävä pronssi, ja pronssihan kuvaa siis vanhurskautta. Siipien alla oli kaikilla ihmiskädet. Eli mä ymmärsin näin siis kristityn tilanteen, että meillä on toisaalta niin kuin siivet, koska me ollaan kosketettu siis pyhän henkeä. Siis ainoastaan siivet, siis kun me levitetään siivet, kun me ollaan siinä myrskytuulessa, mikä on pyhän myrskytuuli, niin silloin se pyhän hengen voima tulee osaksi meidän elämään. Mutta toisaalta meillä on nämä ihmiskädet, ja meidän elämähän on tämmöistä konkreettista työtä, että kun tännekin joku valmistaa nuo leivät ja tekee kahvit, ja se kaikki se konkreettia kuuluu tähän meidän elämään, se kaikki se palvelutyö, se kuuluu osana. Ja sitten samalla meillä on niin kuin nämä siivet. Ja niin kuin sanotaan tässä, nuoretkin väsyvät ja nääntyvät, nuorukaiset kompastelevat ja kaatuvat, mutta kaikki, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohoavat siilleen kuin kotkat, he juoksevat eivätkä huuhu, he vaatavat eivätkä väsyvät. Tästä tulee se yliluonnollinen voima, että jos me joudutaan paineeseen, kun me todistetaan Kristuksesta, niin jos me odotetaan Herraa, niin kohotaan siiville kuin kotkat. Siis mä olen itsekin sen kokenut niin voimakkaasti, että kaikkein vaikeimpina aikoina olla kaikkein vapain sisäisesti. Koska siinä tulee se pyhän hengen apu, ja niin kuin Kristus sanoi tämän meidän kanssamme joka päivä maailman loppuun asti. Ja niiden siivelkään ne koskettivat toisten siipiä, että se yhteys meille tulee siitä pyhän hengen kautta. Totta, siis se tulee, mehän ollaan erilaisia ihmisiä kaikki. Ehkä me ihmiset edes ymmärrämme oikein toisiamme. Mutta kun nostetaan siipemme ylös, niin kuin siinä, siihen tuuleen, tähän jumalalliseen tuuleen, pyhän hengen tuuleen, niin siinä yhteydessä me ymmärretään toisiamme, rakastetaan toisiamme, kun me ollaan seurakunta. Me ollaan yksi seurakunta. Ja ne eivät kääntyneet kulkiessaan. Tässä on se, että älkää mukautua maailman ajan mukaksi. Ne kääntyneet kulkiessaan, voisi luulla, että ne on osana myrskytuulta. No okei, luulisimme koko ajan ikään kuin se heittelee se tuuli, mutta se ei olekaan niin, koska se tuulihan on siinä, että pyhänenkin tuulihan on vakaa ja johdonmukainen, koska se on tämä täydellisen, kaikki tietävän, järjellisen Jumalan tuuli ja henki, joka johtaa meitä. Tämä maailma on niin kuin sanotaan, jumalattomaton kuin myrskyä ja meri. Siis, miten se sanotaan, aallot heittelee jumalattomia. Jos me ollaan ilmalla Jumalasta, niin sitten nämä ajan virtaukset heittelee meitä. Mutta sitten jos me ollaan tässä pyhän hengen tuulessa, ja sitten me mennään suoraan, me ei kääntytä. Siis me olemme niin luja kallio, varsinkin jos me ollaan vielä Jumalan sanassa, siinä on se Jumalan vahva kallio, jonka varaan me rakennetaan. Ja sitten sanotaan, että niiden kasvot olivat kuin ihmisen kasvot, mutta oikealla puolella oli leijonan kasvot. Siis leijona tietysti kuvaa sitä rohkeutta. Sehän on se, mitä tapahtuu opetuslapsille, että nehän oli pelokkaita. Sen jälkeen, kun Jeesus oli ristiinnaulittu, mutta sitten kun Jeesus nousi kuolleista, niin niistä tuli niin kuin leijona. Ne oli valmiit kuolemaan. Me tiedetään niin kuin Pietari, joka kielsi Jeesuksen 3 kertaa. Mutta sitten lopultahan hänetkin ristiinnaulittiin kristillisen tradition mukaan. Eli hänestä tuli niin kuin rohkeutu leijona. Hän ei enää pelännyt sitten. Se ei tarkoita sitä, että ei olisi, siis, se ei tarkoita, että hän olisi pelännyt. Varmaan pelkäs silloin, kun hän nauloja isketään hänen käsinsä, niin hän tuntee sen tuskan, niin hän pelkää. Mutta on joku voima, joka ikään kuin hallitsee sitä niin paljon, että se pelko ei ohjaa häntä, vaan hän on niin kuin leijona. Ja vasemmalla on härkä kasvot, ja se härkähän kuvaa tällaista puurtajaa. Siis sitä tarkoitetaan nyt, jos me tehdään evankeliumin työtä. Me tarkoitetaan niitä, jotka tekee käsillään työtä ja puurtaa ja palvelee kaikkia muita.
että hän on useinkin konkreettista. Se vahti sitä konkreettista palvelemista, niin kuin Martta palveli Jeesusta. Eli koko ajan tämä aineellinen palvelu on hirveän tärkeä osa Jumalan työtä. Ja sitten niillä oli ne kotkan kasvot, niin kuin me puhuttiin siitä, että joka odottaa Herraa, niin se kohottaa siitä, se kohoaa siitä niin kuin kohta, se saa uuden voiman, se vajataan eikä väsyä, se ei näe, ei masennu. Se kotka-ulottuvuus on se yliluonnollinen ulottuvuus, se pyhän hengen tuki, mitä me saadaan, erityisesti juuri silloin, kun me vaikka kevaikeita. Eli vaikeus ei kannata pelätä, koska vaikeudet oikeastaan on siunaus meille. Että se on se kaikkein onnellisin aika olla sellaisessa tilanteessa, jossa me ollaan mahdottoman edessä, koska sitten joudutaan turvautumaan näihin Jumalan voimaan. Kullakin olemalla oli kaksi siipeä ylhäällä levällään niin, että ne koskettivat toisten siipiä ja kahdella siivellä ne peittivät vartalonsa. Eli siis tämä tietoisuus omasta, niin kuin, siis siitä, niin kuin voisi sanoa, heikkoudesta samalla, koska me ollaan tämän valtavan voiman edessä, kaikki valtiaan edessä, täysin pyhän Jumalan edessä, niin me ollaan tietoisia omasta niin kuin heikkoudestamme. Mutta se ei niin kuin ole sellaista tietoisuutta omasta heikkoudesta, joka ikään kuin lamauttaisi meitä, vaan se on sellainen tietoisuus omasta heikkoudesta, joka antaa meille todellisuustaitoja ja tietynlaisen hyvyyttä. Ne kaikki kulkivat kasvojensa suuntaan, siis tämä kuvaa juuri sitä, että on niin kuin vakaasti kulkee, välittämättä siis siitä, minkälaisia leimoja meihin isketään, millä tavalla meitä syytetään, minkälaisia vastuksia meille tulee, kulkee vakaasti, koska me palvellaan maailmankaikkeuden Herraa ja valtiasta. Ne kulki siinä, minne henki niitä johti, ja kulkiessa ne eivät kääntyneet. Toisen kerran sanotaan se, että se on niin kuin se ominaisuus, että se on se suurin virhe, siis paineen keskellä alkaa horjua, koska se rohkaisee vastustajia. Mä oon huomannut sen, että jos tulee erilaisia syytöksiä, erilaista vastustusta, jos sä vaan pusket samaa linjaa johdonmukaisesti, niin lopulta ne joutuu ikään kuin, siis se vie voiman, siis koska puhutaan uskon kilvestä, joka voi niin sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Eli se usko, mikä syntyy siis tästä, että hän on kiistattomin todisteen osoittanut nousseensa kuolleista. Ja että hän nyt hallitsee, tai me nyt me tiedetään historian valossa, että se vastaus jokaisen ihmisen ja jokaisen kansakunnan, jokaisen perheen, jokaisen yhteisön ongelmiin on ainoastaan ja vain Kristuksen sovintoveressä, ylösnousemuksessa ja taivaaseen astumisessa. Ei ole mitään muuta ratkaisua näihin asioihin. Ja sitten näiden olentojen välissä näkyy kuin liekehtiviä hiiliä. Lieskat liikkuivat olentojen lomitse, soittujen tavoin, tulivälkkyjä ja sinkosi salanoita. Eli siis tämä tuomion tuli, voisiko sanoa, mikä Kristus on kestänyt ja kärsinyt, niin se joka puhdistaa. Ja sitten kun tämä on mielenkiintoinen, siis tätä on mietin itseään, mitä tarkoittaa, jokaisen vieressä oli pyörä, joka kosketti maata. Kaikki neljä pyörää olivat toistensa kaltaiset, ja ne välkehtivät kuin olisivat krysoliinista tehdyt. Niissä oli kuin toinen pyörä ristikkain toisen kanssa sellaiset, että ne olivat rakenteeltaan. Olennot liikkuivat neljään suuntaan, eikä pyöriä tarvinnut kääntyä. No me ymmärtäisin, että nämä pyörähän on sellainen väline, jonka avulla me esimerkiksi liikutaan nopeammin. Se on vaikka koulupyörä. No sen avulla me liikutaan nopeammin ja tehokkaammin. Eli mä luulen, että tämä tarkoittaa siis sitä, että kun puhutaan näitä sanomaviemisistä maan neljään ääriin, niin on erilaisia tapoja tehdä sitä niin kuin tehokkaammin. Ja nämä pyörä kuvaa sitä. No se, mitä näissä pyörissä mun mielestä on mielenkiintoista, on se, että siis kulkeessa ne ovat kääntyneet, taas se todetaan, ja niiden kehät olivat korkeat ja peljättävät. No tämä on musta mielenkiintoista, niiden kehät olivat täynnä silmiä yltyympärillis neljässä. Me voidaan ajatella, että me tehdään evankeliumin työtä. Nyt pitää tuoda kuvaa sitä tietynlaista nopeutta siinä liikkeessä, sitä tehokkuutta. Mutta sitten se, että ne pyörät on täynnä silmiä, niin mä ymmärtäisin, että se tarkoittaa siis sitä, että jos ajatellaan, että mehän voitaisiin käyttää evankeliumin työssä vaikka propagandan menetelmiä.
niin se olisi vastakkaista evankeliumia, koska evankeliumi ei ole sellaista, että me valitaan kaikkein tehokkain keino välittämättä siitä, millä tavalla se keino sitten on suhteessa ikään kuin ihmisyyteen. Nyt propagandahan on sellaista vaikuttamista, että me yritetään ohittaa ihmisen tämä harkinta ja yritetään vaikuttaa hänen tunteisiinsa ja manipuloida häntä. Että siis ne pyörät on täynnä silmiä, siis ne meidän keinot, millä me viedään evankeliumia, niin se tarkoittaa, että me ollaan koko ajan niin tietoisia Kristuksesta. Ja Kristuksen tapahan lähestyy ihmistä on aina henkilökohtainen. Se on aina niin kuin avoin. Siis ikään kuin näkemään se toinen ihminen, tietysti näkemään ennen kaikkea siis Jumalan valossa se toinen ihminen. Ja kun olen kulkin, pyörät kulki ohella ja niin edelleen, niin henki vaati kulkemaan sinne ne kulki. Et tuli paljon puhutaan näistä pyöristä ja mä luulen, että siellä täällä silmiä, niin se liittyy tähän Matteuksen kohtaan, että silmä on ruumiin lampu. Jos siis silmäsi on terve, niin koko sinun ruumiisi on valaistu. Mutta jos silmäsi on vihollinen, niin koko ruumiisi on pimeä. Jos siis se valo, joka sinussa on pimeyttä, kuinka suuri onkaan pimeys. Ja tässä on se varsinainen ihmisen ongelma, meidänkin ongelma, kun me levitetään evankeliumia, että missä suhteessa me ollaan tähän Jumalan valoon, Kristuksen tuntemiseen. Ja että me ei voida millään semmoisella, voisiko sanoa, ei voida käyttää sellaisia keinoja evankeliumin levittämiseen, jotka ei ole hienotunteisia, jotka ei ole siis, ei kunnioita ihmisen yksilöllisyyttä, valinnanvapautta, persoonallisuutta ja niin edelleen, vaan ne kuvaa, se lähestymistapa on tällainen, että meidän kaikkein tehokkaimmat keinot on täynnä silmiä, siis sellaisia silmiä, jotka on niin terveitä, jotka elää Jumalan valossa ja siinä valossa sitten lähestyy tätä evankeliumin työtä.